Tämä on Hupisaarten vaarallisten vankien uudelleen sopeuttamiskeskus, eli HUS, Pohjois-Pohjanmaan pahamaineisin vankila. Täällä mä luen tyylenpäitä. Mun nimi on Perho. Onneksi en joudu olemaan täällä yksin. Tuossa on Asikkalan Vasikka. Lusitaan samassa sellissä. Lepponen ja Lupsakka. Silti en suututtais. Ja sit on Luukka, mun toinen sellikaveri. Pitkä tuomio ja lyhyt pinna. Ja täällä meitä kaitsee tällainen kaksikko. Partijat Juupajoki ja Vimpeli. Lopulta ihan sympiksiä. Välillä tuntuu, että nekin on täällä yhtä lailla vankeina kuin me. Ja kukapa ei olisi, kun sua tarkkailee johtaja Rautavaara. Maailman kuumottavin ihminen. Jotain hämärää siinä kyllä on. Mutta kuunnelkaa. Mulla on salaisuus. Mä en kuulu tänne. Auttakaa mua.